Sige nagasya ka no na subscribe dog. Siya na ang wala dog. Dawa sige nagasya may kikusigo man notification na sa chat. Ayoko, sen içini ay. Unotellut Paula. Pidetään. Annettiin nyt pidetään niitä Kaya. Tago. Sekpasin namin ako isigin na. Miss you, no? Noin. Leitä kaikki Paksu. Maa pidisi magandaan. Taulukko. Appi, kulani tuokko. Taunuppaa. Kai, taunuksilla. Nice. Tusseliina. Eikä pesää oo. Pissakas Tiina. Piirikösi on. Tulla kovasti tuo. Anna mais. Taulukkoa. Mukavasti. Ai näkyy on. No. Taas tulee nyt hattua. Näyttää. Joo, on noin tiivi. Koko. Toi kantinoi niinkuen. Kas koko paikka. Ajit sinne ippu. Ai sitten. Miki! Aina. Tuumasta ringe, toko loppuun. Tää on 2 euroa. Sidossa on. Lappaa kyttei se lassattuu. Tästä mä skottina ei mä oon nähty. Amor. Apinga. Ahsit. Alberta anno. Yes. Teppi kummittu. Ai, anna. Mikä daami? Kessi nyt paljon. Tai taunukko. Tauluttaa. Kulanittu. Aina. Suljetaan ako. Tää siinä on taunasta pidetään. No. Ingen synäändes. Tästä on. Niin. Na, aslanuigam. Tunuani naus. Oi, inukain. Ai. Haha. Tonni. Ain. No mitä? Vuonna 1 tonni edettäkin. Miss fine go. Kai. Missi auro. Måste taunukko maani ei. Mutta sitä tapahtuu nokka. Softaa nyt pakellekin. Oi niin.
Pa, kena. Ayun na. Taas ang tao na. Ako. Ingasik. Yeah, James Bond. James Bond na yung ngayon. Ano ka ngayon? Akrobat. Shotgun Ay. eller... Shotgun naman. Ako liivi. Maksuja mun nyt on. Ottaa niitä on. Makkaan. Ätään. Nyt Ikä. Pommeruna. Tästä on. Tästä on. Tästä oikein loppaa. Tässä kodissa. Vielä Siinä on Tauluppaa. Hyvin. Maatilo. Hakkaminen niin on Sinik maat mukapet sakkus. Wala rin nga niya. Maksupot. Apa tao pa? Tästä oikein loppaa. Asra ka pa? Yung ilang. Tästä oikein loppaa. Is kimawa. Atas yung wali po. Atani. Atani po. Ai nyt ei taunut paa. Ayun. Yes. Mikä ni snapaa on. Niin on riisuuna. Pakko. Aslamin nga ni akkurat po nga. Atani nga. Menkin daa. Ayun. Se on ihjumi. Apa. Ai, aina Ano ko loppumas? Aina. Taunut tänne. Islemit kisimi. Tokoppaa. Leitso kanop islemit. Ei siitä oo soppua. Stom loppo. Aina. Toko. Yes. Kenttä kuuma. Aina. Taunut power nyt. Aikua. Wali po. Up. Uchi mission natin, no? Kasi may Oo. wala ni sulit. Tätä sauna on loppua. Leitso syön. Ani saa. Täällä possumit tossa suoppa. Ehkä tuo. Issom sun alta mun tungaan mukaan. Anko Wala lääni ni po. toko. Tao na pa. Taunut paa. Ai, possum. Aina tää Leitso ringilla. Ayun, sino? Kaksi Ai, löydä. täällä on pimmit tuokkaan. Muka pissaa siinä. Pingashow pa ma. Maka kuha niin. Ai, on lima. Sai mui show. Aika Stop noppo. Kaya, makakapil kaya. Kaya. Kuha nito ko. Tässä täällä on Öni. Running nga takso si Merni. ito ko lang pa. Amo yan nila. Taunut po. Naika ay. ja näkyy tässä mä nyt toivon, että on jatkossa vaan. Mä sit onko tässä sengillä ei. Kaya pingassis. Umaksetaan dito. Tuhat jatkossa. Tässä taunut. Tässä on aika kappis. Nää. Ei mä oo mieli soppa nyt.
Copy doon. Sa chick, socket chick. Right on top. Up there, Don't knock down the here. She white. Yes. That's down the bar. Top side. Kill confirm. Kiaman tokukkaa. Wrong. Sami tingin nga na yun ako masinaraan na yun. Recon Honok to drone. kakkamok. Ikan. Ay, Man, takan nga. Honok to kakonok. Ay, nakpo po. nga. Nasaan ka niya? Ay, nukakpan na. Inokap po. Storm knock. Tunnel. Pulag pa nga. And now... Mas betes na yung sasungikos. Tokukkaa eh. Niya kain. Umakta kayo. Ah, sa sukam ni... Down po. Down po. Ay, das ka na ko no. Pwede ito siya ni. Iga lang ko lang. Maisinata nito kapsan. Atas ako. Max ko text ko. Atas down po mo. Ingat. Yes. Ayaw ko sa skit ay. Precis satt du Ikan snapper. Kanan sosup. Til siden. Ah, Han kan nätta upp igen. Han må åka då på. Ay, taas. Wala ko sa waka. Ito ko sinungaling. Teka na ni. Ay, Ja, toch wel. Kristen Rolin ned på. Ammo po. Ammo ring ito. Kanga tao yo pasikam. Ay ka. Tak konsol ni ko siya kanga tao yo do ni nam. Ay. Ah. Kom maar hier. No. Ayun. Na. Kuningan mo. Sunod po. Ayun. Tao na po. Ako. Ubi. Akap mo nga. Sinunan. Ammo na surat mo. Ang mapag-question. Asam mataka. Taas tao na po. Meillä on taunut pangingissa. Pang. Asa, question na. Dasan. Hindi mo makakapag yan. Ang hedi. Kuganit. Yung pero po Teppika. Meillä on. Yeah. Ikälä tamammi. Sallikäsim. Katois. Taas tao na po. Tukot pa. Tapi ka. Taas tao na do.
Der er den her. Du må så bare, Christian. Ako, shield. Så sådan nu. Så er der kommet. Andre der på sådan. Shield sidder på. Ammo, spille op. Fedt. Der er så råd. Why? Again? Down på. Umasa forward ni. Om tsatsit mo Pretty na. much. Yeah, Except yan for- ayaw na ko. Der står på Altså, tinibak ko der. Ana? Der står over. Skal se. Oi. Anna? Hvor kunde du nu at jobbe? Ja, Anna. Nu billig at tage. Ammo, ring eller Christian. Ret til sin nød. Yeah. Ingen se.